No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tigru kakkonen paikalla ja jälleen kerran ollaan Batmanin parissa. Joo, tosiaan pääjuoni saatiin vedettyä kunnialla, koska sit se on tässä muutama kuukausi ainakin aikaa. Ja silloin mä vähän arvelin, että se Batmanin pelailu oli siinä. Vaikka tiesin silloinkin jo, että lisäri on tarjolla. Mutta Warner Brosin eli pelin tekijän kommentit oli vähän sitä luokkaa, että no, he olivat sanoneet suoraan, että haluavat keskittyä lisäsisällön tekemiseen eikä bugien korjaamiseen. Itsellähän tosiaan ei hirveästi bugeja tullut vastaan, itse asiassa ei oikeastaan yhtään, ei tule mieleen. Mutta monet valitti vielä siinäkin vaiheessa, että peli oli todella buginen. Ja se on kuitenkin vähän sellainen asenne, että niin kuin haistakaa paskapelaajat, halutaan lisää rahaa, jota mä en ehkä itse niin hirveästi tykkää. Mutta Steamiin tuli sitten alennukseen tämän pelin Season Pass, tai 5€ maksaa, ja koska halvalla sai, niin menin sen ostamaan. Ja mä ajattelin sitten, että jos tää nyt on kerran ostettu, niin minkä takia mä en tätä pelaa, ja jos mä tän pelaan, niin minkä takia mä en tee tästä pelailua. Eli aikaisemminkin on Bioshockissa on lisäreistä tehty pääjuonen jälkeen, ja mistäs muusta? Deus Exestä oli tein sitten myös, joten mä ajattelin, että vedetään tästäkin sitten lisäriä kehiin, ja se nimi on Cold Cold Heart. Ja siitä voi ehkä vähän päätellä, että kuka on pääpahiksena. Mutta en sitä varmaan jaksaisi sanoa, kaikki varmaan tietää sen. Mutta pidetään jännitystä yllä. Olisikohan sitten muuta. Ja tietääkseni tää on ainoa yksinpeli lisäri, joka tähän peliin tulee. Ja tää ei ole ilmeisesti hirveen pitkä. Mä pikkasen oon katsellut etukäteen, niin sellainen pari kolme tuntia. Mulla olisi nyt tavoitteena, että me saatais vedettyä tää kerralla purkkiin, koska mulla on tässä aikaa. Kovalla on vähän tiukkaa, ei välttämättä mahu tilan puolesta, joten se tässä on ehkä se suurin vaara, mutta mä haluaisin tämän kerran vetää purkkiin, kun on kerran mahdollisuus. Mutta ei sitä varmaan muuta. Tervetuloa jälleen kerran Batman Arkham Originsin pariin. Ja valitaan ensin New Game ja sitten vasta huudellaan. Sitten mä mietin, että eikö tässä tuu niinku vaikeusvalinta. Ei tuu! Tervetuloa! Cold Cold Heartin pariin. People caring for people. Compassion. That's the foundation Gotham was built on. And I have proudly built Goth Corp on that same foundation. That's why we're called the People Company. Thank you so much. Please. Mr. Boyle seems to be after your title as Gotham's biggest philanthropic industrialist. Gotham needs more people like him. Bruce! Hey. I am blown away by your support. It's well deserved. You're going to change the world, Ferris. Hey, we'll change it together, right? Pardon me, Mr. Boyle. The press is waiting. This way, please. I'd say the future is looking very, very bright for Gotham. Now, it's almost midnight, and you all know what that means. Let's get this New Year's Eve party going with the... Forget to pay your heating bill, Bruce. Right there. Yeah, got him.
just gone crazy. Are you cowards afraid of an old man? Just take it easy. Hope that vase wasn't worth something. Oh, look at the rich boy. So long, bros. Tota counterina, miskä mä odotinkin, sieltä se tuli. No niin, here we go. Bruce niin kun pistää kaverit kumoa, ei tarvitais mitään pukuja. No niin, antaa tulla. Mä en pelkää mun kalliin puvun puolesta. Boom! Sieltä tuli vaseen suora. Alfred, onks se kunnos? I've been through worse. These are Penguin's men. What do they want with Ferris? I'm not sure. They're being led by someone in a mechanized suit. I need to find Ferris before they do. Well, you're no use to us dressed like that. You need to put on your other suit. Suit up! The entrance to the Batcave is in the study. Aivan niin, siis tää on Prusen Mansion, vissiin. Jos tässä nyt on niinku Batcave jossain lähellä. Joo. Mutta Mr. Freeze on tän lisärin pahiksena. Mikä se on itse asiassa? Mä mietin tätä jo etukäteen ja mä en tarkista, että mikä se on suomeksi. Mulla vaan tuli joku Herra Huure viereen, mutta se kuulostaa todella typerältä. Joten puhutaan vaan ihan Mr. Freezeistä. Ooh yeah. Ah, Vicky Vale. Someone said an iceberg just appeared, exploded in the ballroom. I need details. What happened? Who do you think? Where's Ferris? He never made it to the interview. Wait, you're not going out there alone, are you? Stay with Alfred. He'll keep you safe. With these guests about, perhaps you should look for that item in the wine cellar. Right. Täytyy sanoa, että noin niinku puhuessa noit kasvoanimaatiot ei ehkä ihan parhaast päästä. Bruce, these are dangerous men. Let's just wait for the police. What's he going to do? Joo. Kyllä mä jotenkin nykyaikana ehkä odottaisin vähän parempaa, mutta No. Okei, täällä on tyyppejä. Tosiaan Mr. Freeze hän oli Arkham Cityssä erittäin... mikä? Siinä on joku tollain käynyt. Kurkki pikkasen. Niin Arkham Cityssä erittäin suuressa osassa melkeinpä. Näet ehkä pääpahiksena, mutta en mä kyllä sinne haluan mennä. Mut kuitenkin. Puhu sille Alfredille. Be careful passing through the library, sir. Penguin's men have infiltrated the entire manor. You keep out of harm's way. No more heroics. These animals don't frighten me. Alfred. You'd better get to the wine cellar before I have to take on Penguin's entire gang myself. Alfred on badass. Mitä tää kello tekee? Onks tää nyt joku... I can't use the clock entrance to the Batcave with all these guests around. I need to use the entrance... Sit kun kutsutaan vaan MIB paikalle ja vähän... niin sit ei enää mitään. Okei! Those men are armed. I'm going to have to take them down quietly if I don't want to get shot. Joo. Ja mulla ei ole varmaan sitä Batin näkökykyä, ei. Onks teistä nyt vaan kaksi enää? Onks teitä enempää? Ja se tosiaan mua vähän... jäi vaivaamaan, että ei ollut niinku mitään vaikeusasteen valintaa. Ja mitäs itseasiassa meidän niinku nää kyvyt? Ei pysty menemään. Okei, okay. Olisi nyt niinku kiva tietää, kun eikö tässä on mun mielestä double takedown? Oli yksi, niin mä en tiedä pystyks mä menee tonne. Ja ottaa noin molemmat. Ja nyt jos mä menen, niin ne kääntyy. Katsotaan. On mulla. Noniin. Joo. Siellä oli ainakin yksi vielä. Mihin sä meet? Sä oot siinä. Pääsinkö mä kiertää? Joo. Sit. Äläkään. Se oli itse asiassa aika lähellä. Perus niinku jossain Battlefieldissä yrität mennä puukottaa jotain, niin se aina mystisesti kääntyy just. Ennen kuin pääset tekemään sen puukotuksen. Mutta tässä ei näköjään tuu mitään XP:tä. Eli ja kun ei tonne päässyt tonne
valikkoonkaan noita kykyjä laittelemaan, niin vähän vaikuttaisi, mihin itse asiassa pääseekö tätä kiipeämään? Ei. Niin, vähän vaikuttaisi siltä, että tässä ei mitään sellaista hahmojen kehitystä sun muuta pisteitä laitella. Mikä on tietysti vähän sääli, mutta toisaalta jos tää vaan pari tuntia kestää, niin pari kolme tuntia, niin ehkä se on ihan ymmärrettävää. Ymmärrettävää. Wine cellar. Mennään vähän niinku viinaksi ja juomaan. Joo. Bordeaux se on. Eikö Bordeaux, te ette saa lausua ollenkaan. Siellä on... Paljon siellä on väkeä. 3-4. 4 nyt ainakin osu silmään. Joo, eikä me varmaan mennä piekseen nää. Pounce attack! Toi oli uus. Okei, oli teet 5. Mikä? Jonkun spesiaaliliikkeen mulla ainakin on. BY oisko ollu. Mä en kerkeä koskaan lukemaan, mitä se sanoo. XY, eli se on noin näppäimet. Aika vaikee. Okei, mä sain tehtyä sen. Mä en kyllä muistaakseni niinkun... emopelin aikana varmaan koskaan onnistunut tossa XY-liikkeessä. Se on aika niinkun... jotenkin noin näppäimet. BY on paljon luonnollisempi. Luonnollisempi isku. Onks täällä vielä? Sä oot vissiin viimeinen. Kyllä! Boom, you're dead. Tai tyrmätty. If you'd come out of that cave more than once a week, you'd know that the bat cave entrance is in the wine cellar's tasting room. Look for the statue. Okay. Se oli vissiin siinä. Mä en tiedä, että onks tää niinku piilotettu mitään vai ei, vai pyöriks me vaan niinku ihan typeränä. Ei ainakaan vielä tullu vielä mitään vasta. Solomon Wayne! Komia mies. Ilmeisesti toi patsas. Eipä tää nyt hirveesti muitakaan oo. Tää on vissi Waynein esi-isiä. Mut joo. No sehän onkin ihan oven näköinen toi. Se siinä juuri. No joo. Päästäänkö täältä Batcaveen? Lepakko luola! Okei, eli vissiin Baneista puhutaan. Ja kaikki noi toiset kuulostaa todella typerältä. Suomeksi just niinku Batcave, se on niinku, se kuulostaa on ihan niinku jees, se on sellainen niinku... Joo, mut sit niinku lepakko luola! Se niinku ei oikein toimi. Mä tietysti onko se niinku englantia puhuvilla kuostaako se Batcave sit niillä vähän typerältä, mut kyllä se niinku suomeksi jotenkin ei niinku ei oikein toimi. Siinä on noin toi vehje. Joo. No niin. Bruce, I caught a glimpse of your mechanized man. These hooligans are calling him Mr. Freeze. You might consider donning your extreme environment suit. The XE suit? It's not ready for deployment. Oh dear, I hear helicopters. More penguin brutes. Do hurry. Yeah, joku spesiaalipuku. Ja sehän tosiaan se season... Oliks tää aikaisemmin tässä? Teekö tää ottaa harjoituspaikka? Okei, okay, joo. Sitten ei vissiin pysty käyttämään. Niin, season passin mukana tuli kaikkea turhaa niin kuin pukua sun muuta härpäkettä, mutta kyllä mä ihan itse kun on pelattu, niin on käyttänyt sitä vanilla asua, se nyt on kuitenkin mun mielestä paras, vaikka oli siellä muutama sellainen ihan ok, ja sit jotain niin kuin ihan todella typeriä. Mä en tiedä miksi kukaan haluaisi pelata sellaisen. Kyllä minä tiedän, että se on täällä, minä vaan vähän pyörin. Tässähän se on. I don't have time to prep the XE suit for deployment. I'll need Alfred to put the finishing touches on it.
Okei. Okay. Se oli aika päätässä näköinen. Saataankohan me varmaan jossain vaiheessa tätä lisäriä. I need to get back to the manor and find Ferris before Penguin's men do. Joo. Mitäs? Location added to map. Ei siis me mennään vaan niinku takas. Me tultiin tänne hakee puku. No niin, hyvä kenttäsuunnittelu. Aika siinä sitten mitään. Mitään muuta kuin lähdetään takas. Penguin's men are in the north wing. I need to go back to the tunnel above the training area. The only way back to the manor is on the elevator by the training area. Training area. Okei. Okay. Eli ei siis ollutkaan sama reitti. Se on hyvä, että sä sanoit Batman kaksi kertaa, että minä Urpokin tajuan tämän. Mennään vähän nopeammin sinne. Okei, okay, onko se tuolla? Se kuitenkin tarjosi fast travel. The formula we used for your glue grenades was unstable. What was left after Christmas Eve has degraded into dust. Okei, okay, eli tässä vähän niinku poistetaan, miksei glue grenadeja käytössä. Siis missä täällä on hissi? Musta tuntuu kuitenkin, että tää oli oikea suunta, koska se nyt antoi ton Alfredin lainin. Onko se tässä? Siis on tää vissi. Joo. No, mene nyt siitä, Batman! Tähän se täytyy olla, kyllä. No niin, taas vähän. Mä ikinä löydän, aina kun pitää jotain löytää itse, eikä suoraan jotain puolen ruudun kokoista nuolta kertomassa, missä se on, niin mä oon ihan kujalta. Se on, mä oon vähän tällä Jonne-pelaaja. Okei. Okay. Pikkasen se räjähtelee. Alfred, what happened to the power? Sir, you must hurry. They're setting the manor ablaze. I've managed to get most of the guests into the east and south wings, but... Hey, it's the butler! Alfred. Alfred! Okei. Okay. Tässä on tää. Eiks me pystytä... Missä se nyt oli? Siinä. No niin. Mä tiesin, että ei tässä ihan sattumalla. No niin, sit äkkiä. Alfred! Kyllä mä luotan Alfred hoitelleen vaikka yksi. Miten mä... Liitelleks mä tohon vissiin? Noin. Ja tota ei oo tullu kyllä vähän aikaa tätä pelattua. Vaikka mä itekseni tätä pääjuonen jälkeen pelasinkin aika paljon, mutta tota... Nyt on kyllä ollut varmaan kuukauden tauko ainakin, kun... Ei oo tullut tätä pelailtua, joten... Saattaa olla pientä ruostetta tosi, mulla nyt on sitä aina. Come on. Käytetään niitä sormilihaksia. Wow, mikä... Ei, tää on Mr. Freeze, nyt kyllä tää on Mr. Fire. All catches and upgrades now available for use. Mitäs mä... Okei. Okay. Mitäs kaikkea mun täällä on? Joo, eli mulla on kaikki. No, niinhän se sano! Mitä RTA open? No niin. Joo, yksi asemies. Hoidetaan se pois päiviltä. Noin. Sit mä hisen. Ja kyllä, nyt saattaa taas BY. Hyvä. Joo. Ai. Tota mä en vieläkään oppinut. Kaksi yhden hinnalla. BY. Mulla tosiaan on se, jos tässä nyt on tosiaan kaikki päivitykset, niin kuin tää väittää. Niin tota... se päivitys, millä tota, saa noita aseita rikottua. Esim. Tollakin on ase, koska sit jos sä vaan lyöt noin pois, niin sit sieltä tulee se toinen kaveri, joka ottaa sen aseen. Eli se on siinä mielessä vähän, no et hyödytöntä, mutta tota, se ei ole lopullinen ratkaisu. Mä en kyllä suoraan sattua muistaa, koska sitten ei, kun ei tää, ettei pääse tarkistaa sitä. Siellä se on ollut aikaisemmin, niin mä nyt en muista. Still no signal from Alfred. Muista, että miten se tehdään, joten pitää varmaan tuolla BY:llä sitten mennä. Joka on tietysti ihan hyvä, koska siitä saa suoraan yhden kaverin otettua pois päiviltä. Mut kyllä toi asekin olisi tietysti... Wow. Asekin olisi aina kiva saada tuhottua kerralla. Tää on niinku tosissaan... Okei, okay, ai.
Älä juokse sinne tulee. Täällä on jotain. Tätä ei kyllä mun mielestä ollut viime kerralla, kun me mentiin tästä ohi. No, ehkä mä oon väärässä. Joo, omat reitit. Kuakaan miksikään täälläkin on niinku jotain viiniä. Mikä siinä oli? Where I must go. Tikka. Okei, haiskattais vähän Predatorilta. Kyllä, kyllä. Mä joka tein aluksi, kun me tultiin tänne. Tänne tota huoneeseen, että... se on hostage. Joo. Niin, kattelin, kun tultiin jo ekaa kertaa tänne, että tää saattais olla sopiva Predator-ruumi. Mä etten taas sit tiedä, että miten... Miten tota... Kun Alfredi on tuolla hostagena, niin ne varmaan saattaa ampua sen heti, jos... Et pitääks mä olla kuinka varovainen tässä. Sut mä kyllä otan joka tapauksessa. Hello! Sit siihen ja siihen. Noin! Ja... Näin. Ja... Näin. Niin! Monta seitä? 8 vielä. Ja kaikilla on aseet, kyllä. Itse asiassa taitaa olla aina, jos on Predatori, niin kaikilla on aseet. Kyllä se mun mielestä oli se juttu näissä. Mutta ei ole kuitenkaan mitään special gadgetteja, eli siis niitä, joilla pystyy skannailemaan, että onks me täällä ja miinoja sun muita. Joo. Sä lähet nyt niinku minne. Sä olisit täällä yksin. Mä itseasiassa niinku hoitelen sut. Kukaan ei näe, äläkää nyt tänne. Kiitos. Yks pois päiviltä. Noi inverted takedownit, ne on niitä kaikkein tavallaan varmimpia. Et tota, niitähän se tietysti mielellään tekee, mutta en mä nyt jaksa niinku koko päivää tässä käyttää tähän. Sut mä hoitan seuraavaksi kyllä. Noin. Nätisti, nätisti. Mitä hätää? Kuusi vielä. Te ootte vähän nyt siellä niinku kaikki klimpissä kyllä. Vai ootteko? Sä oot siinä. Sä oot itseasiassa ainoa täällä ylhäällä. Joo joo. Joo, mä hoitan sut kyllä niinku. Hyvä, hyvä, hyvä. Viisi enää. Okei, sieltä tulee nyt kaksi, ne huomaa ton ruumi, jolloin todennäköisesti kutsuu kaikki paikalle. Jolloin ei välttämättä kannata mennä yrittää ottaa jotain pois päiviltä, koska ne saattaa tehdä silloin äkkiliikkeet. Eiks ne nyt lähde kaikki sieltä? Ei lähe. Noniin, lähtee. Sä et lähtee. Okei, noniin, hyvä. Sä oot sitten seuraava. Noin. Tämähän menee... No joo, ei, mä en kehu. Kehu vielä mitään. Ei kehuta vielä mitään. Se on jännä, miten se niinku... Aina kun kehuu itseä tai jotenkin, niin sit menee päin peristä. Se on vaan joku juttu siinä on. Siinä on nyt kaksi on täällä. No säkin oot vielä tavallaan vähän täällä. Ja sä menit alas. Sä vois nyt hypätä siitä alas. Hei. Urpo! Ei väkis. Sä menit alas. Jos sä lähtisit tonne, niin mä voisin ottaa teidät järjestyksessä. Joo. Eikö säkin menit alas? Käännys nyt, me rupea kävelet tonne päin, niin mä otan sut. Nip. Ei, ei, ei! Come on, come on! Okei, sä löysit sen ruumiin. Sä vähän niinku jäät sinne jälkeen.
Well, what do you think? We're all gonna end up like him if we don't fight this son of a bitch. Tähän tää vähän jämähti. No meni noin ekat, oliks nyt 9 alun perin? Ekat 5 meni aika rivakasti, mutta nyt täytyy sanoa, että nyt on kyllä vähän jumahtanut taas. Meni sitten nyt silleen yksitellen, miksi olette noin fiksuja. Että liikutte ryhmissä. Koska mä etten jaksais... No niin, nyt se löysi tuo ton. Nyt sä oot kyllä yksin siellä, nyt sä oot kyllä yksin siellä. Mene. Kyllä. Noin, enää kolme. Okei, sä lähet yksin sinne. Näyttää hyvältä. Sä nyt jos... Ai! Voi perse. Sit kuuluu nyt tän ääntä. Nyt tuli kiire. Joo, ne näki nyt äkkiä vaan pois. Ei se nyt ihan nappiin mennyt, mut ei ne kyllä tainnut edes saada yhtään osumaa, joten siinä mielessä vielä ihan hyvä tilanne. Joo. Eli pudottaudutaan vaan. Siinä mä lähdin liitelemään, niin se meni vähän. Äläkään. Kiitos. Ja viimeinen siinä on oikeastaan ihan sama, miten me se... Ouu! Okei. No niin. Tää on taas tätä, että nyt tää voi kusta vaan siihen, että mä kusen tän viimeisen. Sä varmaan pyörit ympyrää siinä. Joo. Sit mä menen tänne. Kerkeenkö? Kyllä! Näin se tehään! Loistavaa, hyvä minä! Kyllä tää Predator on kyllä ihan hauska. Hauska, ja siitä ei pääse mihinkään. 2 kertaa spotattiin. Joo, mut se meni ihan ok. Ihan ok meni. Haluatko Viki vähän jutella? Hello. Onko se Alfred? Oh my god. Alfred on vähän käynyt leikkauksessa. Siis mitä mun pitää tehdä? Musta tuntuu, että toi ei liity. Siis Crest. Mikä on Crest? Eikö Crest on niinku joku... Kuu. Crescent Moon. Eikö se ole vähän niinku kuu sirppi tai mikä se? Mistä te puhutte? Mitä minun pitää tehdä? Kerran auttakaa tyhmää pättistä. This what? Siis toi. No niin. Tota ilmeisesti ainakin se näkyy tuossa vähän niinku erilaisena. Siinä. Niin siis tollai kresti, aivan. Ai. Kyllä niinku Vikiäkin rupee vähän niinku... Ei, mä luulen, että tossa katsin, mä pistin karkin suuhun. Nyt mä en mussuttaa tätä tässä. Sir. Are you all right? Thanks to you, the hero of Christmas Eve come to rescue us from the... Can I trust you'll get these people to safety? Of course. Now that you've dealt with most of these hooligans... You should restore power to your sprinkler system to deal with these fires. Not to worry. I won't allow Wayne Manor to burn to the ground. So are you here to stop this Mr. Freeze? Save Ferris Boyle? You know, you really should do an exclusive with me. The people want to know what you're all about. I've got more important things to do. This is important. You've become a hot issue for this city. You need to state for the record what you're trying to accomplish. My actions state that loud and clear. Yeah! Mutta vähän voitais kyllä vähän mennä lasilliselle vaikka illalla ja jutella näistä asioista ja... You've got a new supporter in me. Thanks again. Ei mitään, anna toi hattu, toi on ihan tyylikäs. Mä haluaisin tolla sen itselleni. Are you here to stop these maniacs? Ei kun muuten vaan pukeutuu. Eiks tää oo naamiaiset? Siis mä luulin, että täällä... Voi pörst. No joo, käytä kattoo mikä on tilanne.